Minuutin mindfulness-harjoitus. Istu niin ryhdikkäästi kuin pystyt. Paras tapa on istua nojaamatta selkänojaan, koska selkä kannattelee hienosti itse itseään. Paina jalkapohjat tasaisesti lattiaan ja sulje silmäsi tai suuntaa katseesi alas. Keskity havainnoimaan hengitystäsi. Miten se virtaa sisään ja ulos kehostasi. Missä se tuntuu? Mitkä kehonosat liikkuvat hengittäessäsi tai missä tunnet hengityksen voimakkaimmin. Tarkkaile niitä aistimuksia, joita sisään- ja uloshengitys saa aikaan. Ajatuksesi saattavat harhailla jossain vaiheessa. Kun huomaat sen, palauta tarkkaavaisuutesi takaisin hengitykseesi lempeästi, arvostelematta, hyväksyen. Olennaista on vain huomata ajatuksen karkailu ja suunnata huomio takaisin hengitykseen ilman itseen kohdistuvaa arvostelua. Lopulta ajatuksesi joko rauhoittuvat ja tyyntyvät kuin järven pinta kesäiltana, tai sitten eivät. Joka tapauksessa harjoitus on aina tavallaan onnistunut, kun huomaat ajatuksesi karanneen ja palautat sen takaisin hengitykseen. Mahdollisesti kokemasi tyyneyden hetki saattaa olla hyvinkin lyhyt, mutta se on silti hyvä saavutus. Jos tunnet vihaa tai ärtymystä, voit huomata niidenkin menevän ohi. Salli kaiken vain tapahtua arvostelematta. Kun minuutti on kulunut, avaa silmäsi ja suuntaa huomiosi asiakaskontaktiisi tai käsillä olevaan tehtävään.